ikään kuin kokoonnutaan yhteisen leirin nuotio ympärille, josta tämmöistä vertausta voisi sanoa. Poikkeuksellisen pitkän syntyhistorian omaava Nurmeksen kulttuurielämän keskus Nurmestalo valmistui monien värikkäiden vaiheiden jälkeen Kötsinmäelle vuonna 1990. Talo vihittiin käyttöön Suomen pitkäaikaisimman pääministerin Kalevi Sorsan toimesta maaliskuussa 1991. Siitä lähtien Nurmestalo on toiminut kansalaisten olohuoneena ja sivistyksen keitaana, tarjoten jokaiselle käyttäjälleen monipuolisen valikoiman harrastusmahdollisuuksia ja arjen virkistystä. Mä oon ollut tässä esitysteknikkona ensimmäistä 1991 alkaen. Ja sitä ennen olin myös tämän sähköurakoitsijan palveluksessa rakentamassa tätä, jos mennään niin paljon taaksepäin. Paljonhan täällä tapahtui heti alusta lähtien ja niin Hannikaisen salissa, kun myös tässä galleriatykossa oli korkeatasoisia näyttelyitä heti alusta lähtien ja nimekkäiden taiteilijoiden näyttelyitä. Talon ensimmäinen johtaja oli Tuula Koivisto, myös kirjaston johtaja. Ja Tuula oli myös kyllä vahva kulttuuri-ihminen ja hän luotsasi Annukka Rossanderin kanssa tätä kulttuuripuolta tässä. Kirjasto, aina ajantasaisen ja huolella valitun kokoelmansa ansiosta, on houkutellut nurmeslaisia lainaamaan aineistoa niin innokkaasti, että Suomen kirjastoseura valitsi Nurmeksen maailman parhaaksi kirjastokunnaksi vuonna 2014. Kötsin museo esittelee kiehtovalla tavalla Nurmeksen paikallishistoriaa esihistoriasta 1900-luvulle. Palanderin sali, tanssin harjoitteluun ja liikuntaryhmien käyttöön suunniteltu tila. Nurmeksen Sepot ry:n tanssijaoston koti. Tänhän tultiin suoraan koulusta ja sitten oli helppo tulla ja sitten tuolla kavereiden kanssa hengailtiin ja odotettiin, että päästään tanssitunnille, niin olihan se huimaa. Hienoa päästä tuommoiseen peilisaliin tanssimaan. Tultiin tuolta vanhalta kivikoululta ja kyllä se oli hieno kokemus meille. Tuli semmoinen olo, että ollaan ihan oikeita tanssijoita. Oli peilisalit ja balettitangot ja kaikki, niin se oli kyllä upeaa, että päästiin. Nurmestalon kahvio, joka ensimmäiset 30 vuotta toimi Lahja Ruokolaisen luotsaamana nimellä Maria Tassi, on monen mielestä talon sydän. Kahviossa on vuosien varrella kestitetty niin arvovieraat, räiskyvät kulttuuripersoonat kuin satapäiset yleisömassatkin. Kahvilatoimintaa uusiutuneessa Nurmestalossa jatkaa uusi paikallinen yritys Kahvila Harju. Täällä on turvallista. Hyvä lasten ja nuorten olla ja harrastaa. Meilläkin on paljon tanssijoita, jotka asuu tuolla kauempana, eli jäähän suoraan koulusta. Ja voi tulla tähän kahvilaan, jotta saa syödä myös omia eväitä tuolla. Voi käydä kirjastossa, voi tehdä läksyt, osa käy musiikkitunnilla. Sovittaa aikataulut niin, että ensin on musiikkitunti ja sitten on tanssitunti ja kaikki on kätevästi saatavilla. Niin se on ihan loistavaa, että on tällainen mahdollisuus. Pielisen Karjalan musiikkiopistolla on myös tärkeä rooli, erityisesti lasten ja nuorten taidekasvattajana. Nurmestalossa toimii myös Ylä-Karjalan kansalaisopisto, jossa voi opiskella muun muassa taideaineita, musiikkia, tanssia, liikuntaa, kieliä ja ATK:ta. Nurmestaloa käyttävät aktiivisesti myös paikalliset kulttuurijärjestöt. Hannika
Pekkaisen sali on sekä akustiikaltaan että tekniikaltaan erinomainen monitoimisali. Salissa on koettu vuosikymmenten aikana lukemattomia elämyksiä huippukonserteista, teatteri- ja tanssiesityksiin, kokouksiin ja luentoihin. Monologista operaan ja jatsia ja erilaisia konsertteja ja kokoonpanoja. Ulkomaisiakin esiintyjä vissiin vähän joka mantereelta käynyt. Oikea tekniikka paikalla ja iso yleisö ja sieltä jännitettiin aina siellä lavan takana lavalle pääsyä, että kyllä se oli ihan, se toi siihen jotain ihan uutta ja mahtavaa, kun pääsi niin sanotusti oikealle lavalle esiintymään. Hannikaisen salissa toimii myös elokuvateatteri Kino Hannikainen. Ajattelin kokeilla ja siitä lähtien Helenan kanssa pyörittänyt elokuvateatteria tässä saman katon alla. Mä koen, että se on kulttuuripalvelua tämän kokoisessa kaupungissa. Ja niin kuin yksi kaveri sanoikin, että se on yhtä tärkeä kuin apteekki. Ihan hyvä vertaus. Kun harrastaa tanssia, niin siitä koko yhteisöstä tulee vähän semmoinen perhe, jossa ollaan. Siinä on isoja tanssijoita, siinä on pienempiä tanssijoita, siellä on aikuisia tanssijoita. Ja tämä on sitten semmoinen paikka, jossa se perhe tavallaan on. Ja täällä kasvetaan niistä pienistä tanssijoista isoiksi tanssijoiksi. Välillä ehkä ollaan muualla, lähdetään pois ja tullaan takaisin. Ja aina ollaan tervetulleita tulemaan takaisin. Että tämä talo myös kasvattaa niitä lapsia ja nuoria siellä harrastuksen sisällä, niin palaan ehkä taas siihen, että on hyvä ja turvallinen paikka harrastaa ja olla. Että yksi parhaita asioita, mitä Nurmeksissa on, niin on Nurmesta. Vuosina 2020 ja 2021, jolloin Nurmes, kuten myös muu maailma, koki kroonista kulttuurin nälkää kokoontumisrajoitusten takia, tehtiin aikuiseen ikään ehtineelle Nurmestalolle sattumoisin loistavalla ajoituksella perusteellinen kunnostus ja kasvojen kohotus. Nyt kun maailma on jälleen aukeamassa ja kulttuuri pääsee kukoistamaan, on myös uusiutunut olohuoneemme entistä ehompana valmis tarjoamaan yhä tärkeämmäksi käyvää hengenravintoa ja mielen virkistystä meille kaikille. Siispä, tervetuloa takaisin kokoontumaan yhteisen leirinuotion ympärille.